näy ketään. Mennään tuonne torniin ihmettelee. Tää on nyt vaarallinen tää. Laitan oven kiinni täältä. Joku voi ikkunasta ampua ja sitten joku voi tuolta ylhäältä. Ja... tätä ei vissi saa kiinni tätä ovea. Katsotaanko mitä eka kerros? Joo. Joo. Ei ollut ketään tässä huoneessa. Mä varmistelen tätä. Joo. Porraskäytävää täällä. Mä lähdin vasemmalle. Joo, tällä puoli on ok. Tää oikea puoli. Täälläkään ei oo ketään. Okei. Okay. Se ei oo vissiin se bandana cap, kun se on sit semmonen toisenlainen bandana, mikä voi purkaa. Mä lähdin vasemmalle. Mä menen oikealle. Mä menen ympäri täältä vasemmalta puolelta. Eikö tää ei mennykään ympäri? Mä se yli. Jää tänne rappukäytävää. Ei oo ketään. Tää on tyhjä tää alue. Peuskopetos. Pöydällä. Ruined. Tässä on katkaistu haulikko. Ui! Joku ampui! Ui! Missä sä oot? Me... olisi ove edessä. Mistä vitusta tulee ammuntaa? Korjaa Ilkka itses. Joo. Ikkunasta tuli. Vissi. Yritti muakin kai ampua. Siin on vaan paha paikka se. Oi. Huomasitko se? Oi vittu. Joku mosinilla. Meidät on nähty. Ilkka, se on aika paha paikka se. Tästä ikkunasta tuli. Mä korjaan itteeni just. Ui vittu, joku sit se ampuu. Niin, siitä ikkunasta ampuu. Sä näyt suoraan siihen. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Vittu, mulla on ihan harmaa ruutu. Tuut sä rantis sieltä. Mm. Toi ovi on edelleen kiinni tossa. Mihin suuntaan me lähdetään täältä? Eri suuntaan. Haulikko tossa. Elikkä sinne junaradan suuntaan ilmeisesti sitten vai? Pitäisikö mennä ton aukion yli tonne toiseen taloon ja sit mennään sinne yläkertaan ihmettelee. Joo. No. Jos joku muu tulee tänne tornille, niin mä juoksen. Mäkin juoksen. Mä juoksen aukion oikeet reuna. Mä tuun keskellä. Mulla on pistooli kädessä. Mennäänkö me tästä keskeltä sisään? Joo. Eikö se ollut niinku tuot oikeelta? Se oli silloin, kun sä olit siellä hississä, niin se tuli suoraan tuolta ton tornin takaa. Aa. Elikkä se on niinku, niin se on tuolla mäellä tuolla tornin takana jossain ne. Sitten. Joo. Se ei välttämättä ollenkaan nähnyt, kun me juostiin tuolta. Jos se on pysynyt samassa paikkaa. Pitäisikö mä lähteä metsästää sitä? Niin. Menis täältä sieltä se jostain tähtäilee tänne. Tuonne torniin. Mm. Tuolta noin kiertää jostain sivusta sinne. Mitä jos me mennään tästä tulossa, lähdetään tuonne oikealle rinteeseen. Mm. Ja se jätsit tuohon tornin suuntaan. Mm. Joo. Käy. Jaha, joku ampuu. Joku ampu. Mihin? Ei tullut meitä päin. Mutta... kuulu laukaus jostain. Mä en kuullut. Se oli varma, se oli mosini. Se oli varmaan just jostain tuolta.
Menikö se Ilkka ylöspäin? Joo. On täällä kohta ylhäällä jo. Mä lähden menee tuon tien yli ja menen tonne skuttaa kattelee, jos sitä löytyy. Siis minne skuttaa? Tuonne länteen päin, mistä se laukauksen äänetkin kuuluu. Ootteko niin, tonne, tonne bussi tai tonne rekkavarikolle päin vai? Ei, kun aurinkon suuntaan vähän niinku, vähän oikealle auringosta. Tossa rinteellä, kun on noit puita. Okei. Mä juoksen tästä. No, vittu juokse. Tien yli. Joo, mä näen sut. Mailikka sun takana ylöspäin. Sen pitäis olla niinku... Onks se niinku vielä tästä oikeelle se, kun ampu mua? No, täytyy olla. Kato, kun se ampu tohon oikealla puolella olevaan seinustalla. On se hissikuilu. Kun toi kaupunki jatkuu tonne oikeelle tosta, niin sen suunnasta se täytyy olla. Täältä se olisi voinut ampua meitä. Ehkä pikkasen vasemmalle vielä. Ne, joo. Tosta, minkä me tultiin toi jyrkkä rinne, niin se on varmaan tuolla ylhäällä ollut. Tiedä vaikka olis juostu sen ohi. Niin, tiedä vaikka se on vieläkin alla. Siellä jossain. Tai sitten se on voinut olla ton punaisen kaksikerroksisen talon yläkerras sieltä sivuikkunasta ampuu. Onko se liian alhaalla se punainen talo? En tiedä. Mä oltiin tosi ylhäällä tuo tornissa. Voi olla. Ja se vielä kun mä olin ihan perällä siellä niin, joo, hissikuilussa, se. Niin se silti osui sinne vielä. Joo, kyllä toi rinne, se täytyy jossain siellä rinteessä olla ollut. Täällä voi joku olla hyvin kyllä kytiksellä. Jos vähänkin tajuu siirtyy välillä, niin... Toi olisi siinäkin tänne tullut näitä kuusten alla. Nyt jos se on tuolla Mites tois... Tuolla on toi kirkko, Ilkka, näetkö tuolla ylhäällä? Mistä nyt taaksepäin kun kattoo? Joo. Se voisi olla aika hyvä paikka. Tuossa sisäänmenoaulan lattialla vaikka makaisi. Joo, jostain sieltä voisi olla aika hyvät tähtäyspaikat. Missäs ne kerrostalot nyt on? Ei ainakaan tuo katolla näy ketään. Hei, tuo juoksee tuo kerrostalon katolla joku. Juoksee vai? Minkä kerrostalon? Mun mielestä siellä oli äsken. Joo, siellä on joku kyykys. Missä? Toi kerrostalo, mitä mä katon. Viimeinen näistä, toi takimainen rivi. Eli tän takana, mikä... Se on tossa paikalla. Mä voisin yrittää tappaa se. Mä en varmaan näe sitä taloa ollenkaan, vai? Eiku tuolla? Joo, mä näin sen. Siellä on kaksi! Siellä on kaksi! Nousi toinen seisoo nyt. Toinen meni makaamaan. Meni molemmat makaamaan. Missä te ootte? Mä oon Ilkka sun eteen. Tuli susta eteenpäin vähän se. Ne meni molemmat makaamaan vissiin. Joo. Voisko sinne 200? Taisin pistää 300. Ei sinne niin, joo, sen takia meni ohi. Onkohan ne se aukon kohdalla vai? Ei ne siitä alas oo päässy ainakaan. Ne makaa siellä katolla. Voit sä vahtia, jos mä juoksen tonne talolle? Nyt siellä näkyy liikettä. Näkyy vaan niinku... Et ne ryömii. Niin. Ja nyt on noussut niinku toinen seiso... Kato, kuoli! Kuoli! Kumpi sai se? En tiiä. Ammuit säkin vai? Mut toinen on elos vielä. Joo. Mä juoksen sekin tonne. Ryömii.
se ryömii. Mistä talosta te oikein puhutte? Tomi, mä tähtään suoraan. Mä en näe sitä toista nyt. Mä näen sen toisen. Se ryömii siellä, siellä on vihreä reppu selässä. Niin toi mikä tossa vähän irrallaan, niinku vasemmalla. Ei. Mä, Ilkka, kato mihin mä juoksen. Mä, joo. Mä juoksen sinne taloon nyt. Onko se siinä samoilla kohdilla suunnilleen rantissa toinen? Ihan samassa paikassa. Okay. Onkohan tossa useampi rappu vai vaan yksi? Yksi rappu vaan. Se ei oo voinut päästä siis tänne vielä. Äsken mun mielestä heilahti piippu tuolla jossain. Katolla se on, se tyyppi. Sillähän voi, niillähän voi olla kolmaskin tyyppi tietysti täällä. Mm-mm. Mun mielestä on antennin takana heilahti piippu jossain välissä äsken. Minkä antenni? Ja katolla on antenni. Taas näkyy vähän kun se heiluu siellä. Nyt tuli Lyde, olisi helppo tiputtaa, kun se juoksee tuo rappu käytävässä. Joo, Lyde on nyt tuo toka ylimmässä kerroksessa. Mm. Joo. Mä oon nyt tässä, mistä pääsee siihen katolle. Mä tsiikaan, pääseekö täältä muualta. Tässä vissiin vaan yksi aukko tonne katolle. Se on siinä sun yläpuolella se äijä. Okei. Okay. Pääsisikö varmaan täällä? Se makaa siellä ja odottaa, että hei, joku tulee siitä reijästä ylös. Jos teistä toinen haluaisi mennä tuohon vastapäiseen talon katolle, niin sieltä sen varmaan näkisi vähän paremmin. Niin toi on korkeampi toi kerrostalo, tuossa toi viimeinen, niin, toi vieres. Niin, mikä... Meet sä Ilkka sinne. Joo, tosta mikä ohi sä Lyden juoksit. Niin, just se. Mä meen. Taas siellä liikkuu. Onks Lyde siinä nyt? Kattelee ulos ikkunasta. Joo. Tai mä ulos katon vaan noit rappusia, mutta sä varmaan näet mut tosta ikkunan läpi. Joo. Sä muuten varmaan näkee mut tuo rappu käytävässä, kun mä juoksen täältä sitten sinne. No, ei se varmaan hirveesti näe, kun se on siellä kontallaan. Sehän ei näe siitä laida yli mihinkään, kun se makaa. Ai niin, joo. Siellä se liikkuu koko ajan. Joo, siellä toinen makaa. Se toinen on kuollut. Mm. Se makaa lopullisesti. Kuka ampu? Osuin. Se vuotaa. Nyt se ampu vissiin vai rantis? Mä en oo ampunut. Nyt näkyy joku ase. Heila. Kuoli. Hyvä. Mene ylös Lyde. Se on tuo vihreä reppu, ne kenet mä ammuin. Joo. Siellä toisessa reunassa on joku makaa. Mm. Kenet... Kaksi kuollut täällä on. Näettekö, kun mä ryömin täällä nyt? Joo. Saatana, kun vähän pääsi yllättää toi, kun... Aa, joo, kyllä se tosta... Mä oon korkeammalla, kato niin, no, täällä. Joo, kyllä se tästä. Se tähtäs siitä sen tolpan takaa. Mm. Mut tää... Hetkinen, onks tää... Joo, ei oo pulssia tälläkään. Täällä on mosini. Kanttiini. Täällä on tämmönen long eyes on ruinet. Uhu. Unknown. Hide body vaan. Joo. Tää meni hyvin. Joo. Kaks kuollutta. Bandittia. Mm. Niin, ne oli siellä sniperoimassa. Eikä mitään muuta tekemässä. Oliks long rangea? Ei ollu. Nää on noobi snipereita. Niin. Mut siis, minkä takia sä muuten oleskelisit tuolla? Niin, jos sä ois odottamassa, että siellä joku tulee torniin ja sit sä pääset ampuu sen. Totta. Oppivat paha olemaan, eiks niin? Mm. Totta.